Tuomas Tarkin ei myöskään tarvitse tilastojaan hävetä. 92-33 on Tarkin torjuntaprosentti Uusella tuo Tapparan hyökkäystä, mutta kiekko unohtuu keskialueen puolelle. Sitten Kemiläinen avaa sinne Tuppuraisille. Tuppurainen tulittaa. Hännikäinenhän se oli, joka tuon syötön antoi. Tuppuraisen laukaus kuitenkin reilusti ohi. Sitten on Luoman paikka. Luoma iskee kiekon häkkiin. 1-12 ainoastaan pelattuna, kun Mikko Luomanen lämäri puhuu vanhassa kotihallissa. Ja sinne se helähtää tolpan viereen. Tarkka laukaus aivan tolpan viereen. Tuppurainen vääntää Saravon nurin. Kiekko pysyy kuitenkin Tapparalla ja paineempi tuolla hyökkäysalueella. Marjamäki ohjaa kiekkoa sinne Dakostalle. Marjamäki maalin edessä. Nyt on paikka, mutta ei mene millään sisään. Kolmaattisilla ensimmäinen liigamaali vielä tekemättä. Seitsemännen syöttöpistettä hänellä on pystyavaus. Karjalainen polkaisee kulmaukseen. Pelaa kiekon maalin eteen ja Tarkki tekee pelikatkon. 15 pistettä Hännikäinen on tehnyt. Hän on liigan pistepörssin kymppi ja plus-miinus tilaston kärki. Juuso Ikonen pääsee aloituksen jälkeen laukomaan, mutta nyt on Metsola hyvin tilanteessa mukana. Kankaanperä ja Ikonen luistelukilpailussa. Ikonen sieltä kiekon lopulta löytää toiselta puolelta Atte Mäkiseltä, mutta sitten on Malisella tilaa. Kalpa kasvatti Malinen, laukoo kiekon maaliin ja kyllä melkein sentilleen samaa paikkaa kuin mihin Luoma täräytti ensimmäisessä erässä. Vähän lähempää ja ranteella, mutta sinne se humisee. Jarkko Malinen viskee kauden kolmannen maalinsa ja näin Tappara tulee nopeasti toisen erän alkuun tasoihin. Edelleen Mäntylä. Pystyavaus, nyt se on hyvä. Hubacek on yksin läpi, Hubacek laukoo, mutta siellä on kiekko Metsolan räpylässä. Perriin painii Kolomaattisin kanssa, rännistä tulee Kemiläinen vastaan. Palauttaa kiekko maalin taakse, siellä on Piilman, sitten Perriin. Perriin pelaa maalin eteen, Piilman on ohjaamassa, mutta Metsola pystyy torjumaan. Ja vähän pahalla silmällä siinä Piilmania katsellaan Tapparamaalin edustalla. Kankaanperällä on pistetili tällä kaudella vielä avaamatta. Kiikarit taulussa 0+0. SM-liigan kaikkien aikojen jäähypörssin ylivoimainen kärki. Vaarallinen kiekon menetys. Nyt on kaksosella tyhjä maali. Ja voi herranen aika, minkälaista tunarointia omassa päässä. Nyt menevät kyllä konseptit sekaisin Jypillä pahemman kerran. Ja Tappara pääsee nautiskelemaan oikein kunnon tarjoilusta. Elmeri Kaksonen iskee kiekon häkkiin, iskee kauden toisen maalinsa. Ja Ikonen on kyllä huomattavasti paremmin tällä kaudella pelannut kuin viime kaudella tuon seurasiirtonsa jälkeen. Tappara myllyttää. Mäntylä lähtee viivasta nousemaan, kun tilaa on. Mäntylä laukaus ja kiekko on maalissa. Elmeri Kaksonen ohjaa illan toisen maalinsa ja näin Tappara livahtaa kahden maalin karkumatkalle. 3.06 jää pelattavaksi. Ilman teki siinä maskia ja Hietanen roiluutti kiekkoa kohti Metsolaa, mutta toistaiseksi Ilman tulosta. Hietanen Perriin. Hietanen hiipii sinne maalille, Perriin myös ja kiekko on maalissa! Puhelimeen lähdetään, näyttää Teemu Salminen. Ja nyt on kyllä mielenkiintoista pyöritellä hidastuksia. Tuomas Piilman oli sen näköinen siinä, että hän on kiekon rysään toimittanut. Oliko kiekko maalissa vai ei. Ja Salminen on puhelussa soittanut. Ja näyttää keskipistettä näin. Jyp kaventaa 3-2. Se on Tuomas Piilmanin 8. maali tällä kaudella. Perrinille jo 16. syöttöpiste. Vaikka on turhan ahdas. Palolla kuitenkin tuo jo seuraavaa yritystä. Uuselan paikka, kulma on pieni ja siinä pelataan jo tyhjää maalia. Tyhjää maalia pelataan siinä Palolalle, mutta näiden uusien sääntöjen mukaan maalia ei voi hyväksyä. Palolalla ei ole kypärää päässä. Tämä muuttui tälle kaudelle tämä sääntö. Ilman kypärää ei saa peliä jatkaa. Sääntö on sinänsä täysin naurettava ja sehän tässä itse asiassa tulee kyllä oikein kuvaavasti esille. Tuppurainen. Perriin. Tuppurainen ohjaa. Sitten on Perriin kiekossa, mutta hirvittävää vääntämistä. Ei pysty Tappara purkamaan vieläkään. Tuppurainen. 10 sekuntia.
Kemiläinen pommittaa ohi, menee kiekko pomppii siihen maalin eteen, mutta Metsola tekee pelikatkon. 2 sekuntia jää vielä kelloon. Merin voittaa, mutta voittaa sillä tavalla, että kiekko pomppii keskialueen puolelle. Ja näin tämä taistelu on päättynyt.